totta. Muuten tossa aikaisemmin näin, että se valomies, joka oli tuolla sinne teikällä pöydän joku skifi-ohjelma sinä eensä. Babylon Femma varmaan. Onks täällä ketään pistpalasta? Hyvä tää. Onks kukaan arestista? Ja onko tää biisi, se on bluesia. Me luvattiin toisillemme, että me ei soiteta ikinä bluesia. Ja nyt mä soitan bluesia, koska se on kaiken alkujuuri. Ei se. Tää biisi kertoo siitä, kun vaimo kuolee ja koira lähtee pois. Koira ja... Eli toisillaan kaikki menee vituuhiksi. Tanssiminen on ihan kiva. Jos joku saa enomaisen lautakasan, niin sitä en otta. Jos ei saa tanssia, niin luulet vaan, luulet vaan. Ja jos ei saa lautakasaa, niin oot välillä työpaikka väärin. Mitä teille kuuluu? Mitä? Hei!